Hei ja tervetuloa kaikki heidän tämän päivän luentoonsa. Olen innoissani, että olette saaneet teidät kaikki tänne, kun tutkimme kiehtovaa ja usein aliarvostavaa aihetta, mytologian oppimisen merkitystä. Ensin mietitään, mitä tarkoitamme mytologialla. Sen ytimessä mytologia-myyttien paarikokoelmaan perinpohjaiset tarinat, jotka ovat siirtyneet sukupolviin. Nämä tarinat selittävät usein ilmiöitä, valaisevat inhimillisiä kokemuksia ja kapseloivat kulttuurin arvoja ja uskomuksia. Tässä esityksessä syvennemme monitahoisten roolien, joita mytologialla on elämässämme. Saatat ihmetellä, miksi otamme aikaa tutkiaksemme mytologiaa nopeasti modernisoivasta maailmastamme? Vastaus piilee teesin syvällisissä oivalluksissa meille itsestämme ja yhteiskunnastamme. Kun uskaltaudumme luennoimaan tämän, ja peitämme sen, miten mytologia vaikuttaa elämämme ei-osa-alueisiin, taiteesta ja kirjallisuudesta psykologiaan ja koulutukseen. Myöhäitä ymmärryksellemme ymmärryksestämme moraalista, identistä ja inhimillisestä kokemuksesta. Nämä auttavat muotoamaan kulttuuriset normit ja tarjoavat runsaasti tarinoita, jotka resonoivat aika-avaruudessa. Tämän esityksen aikana tutkimme erilaisia mytologiaan liittyviä teemoja, mukaan lukien se antaa sen roolin kulttuuri-identiteetin muokkaamisessa ja sen merkityksen nykyaikaisessa yhteiskunnassa. Me puhumme myös siitä, miten mytologia kehittyy ja sopeutua nykyajan kontekstissa ympäröivässä maailmassa. Kutsun sinut osallistumaan tähän luennolle. Ajattele omia kokemuksiasi mytologiasta, joko tarinoiden, elokuvien tai muiden kulttuuristen ilmaisujen kautta. Mieti, miten nämä kertomukset vaikuttavat näkökulmiin ja arvoihin. Yhteenvetona tämän esityksen tavoitteena on valaista mytologian kestävä voima ja kannustaa meitä kaikkia tunnistamaan merkityksen elämässämme tänään. Ja lähdetään tälle yhteismatkalle ja sukelletaan syvemmälle mytologian maailmaan. Tämä kanava on omistettu erilaisille akateemisille aiheille, kuten filosofialle, kirjallisuudelle, historialle, retoriikalle, kielille, matematiikalle ja tieteelle. Ajatuksena on edistää oppimista kaikissa aiheissa, jotka antavat opiskelijoille hyvin pyöristyneen koulutuksen. Liity seuraani, kun luennoilla näistä mielenkiintoisista aiheista ja enemmän. Jokaiselle luennolle on saatavilla ilmaisia ei-kirjoja ja äänikirjoja. Lataa ilmaisia ei-kirjoja ja kautta tai äänikirjoja jokaisesta luennosta osoitteesta https://shop/leslie.ca. Olemme sitoutuneet tarjoamaan nämä luennot täysin ilmaiseksi. Jos pidät niitä arvokkaina ja haluat auttaa meitä jatkamaan tehtäväämme, harkitse joko kerran lahjoitusta osoitteessa https://shop/leslie.ca/coffee or subscribing for monthly support alkaen vain $2. https://shop/leslie.ca/l/mods. Ensisijaisena lähteinä mytteet tarjoavat suoran käsityksen muinaisten kansojen ajatusprosesseista, kulttuurikäytännöistä ja sosiaalisista rakenteista. Ne eivät ole vain kansantarinoita tai fantastisia tarinoita. Sen sijaan ne kiteyttää aikaansa historialliset realiteetit ja kulttuuriset paradigmat. Myytteisiin tutkiminen antaa tutkijoille mahdollisuuden rekonstruoida elämän osa-alueita, mukaan lukien uskonnolliset uskomuksista. Nyt usein henkilöitä jumalalliset olennaiset ja ilmaisevat ihmisten ja jumalallisen välisen suhteen. He tarjoavat vinssin siihen, miten yhteisöt ymmärsivät henkisyyden ja pyhän, sosiaaliset rakenteet. Nyyttykset voivat valaista perhehierarkioita, sukupuolirooleja ja valtadynamiikkaa yhteiskunnassa. Myös jumalien ja jumalattajien roolit ja edustukset kaikuvat usein yhteiskunnallisia odotuksia ja normeja. Kulttuuriarvot.
Kertomusten ja arkkityyppisten hahmojen kautta myytit heijastavat kulttuurin, kuten rohkeuden, kunnian ja uskollisuuden, arvostamia arvoja. Yksi mytologian päätarkoitus on antaa selityksiä maailmankaikkeudesta ja itse elämän alkuperästä. Monilla kulttuureilla on luomismyyttejä, jotka selittävät, miten maailma syntyi. Mesopotamian Enuma Elis esimerkiksi kuvaa maailman luomista kaoottisista vesistä, mikä kuvaa muinaisia ajatuksia järjestyksestä ja kaauksesta. Myyttimet yrittävät usein kuvata luonnon tapahtumia. Kukkos, maanjäristykset ja muuttuvat vuodenajat saattavat johtua sauvien tai myyttisten olentojen teoista. Esimerkiksi muinaisessa kreikkalaisessa mytologiassa Zeus-jumala oli yhteydessä ukkoon ja sen uskottiin hallitsevan myrskyjä. Tällaiset tarinat heijastavat varhaisia yrityksiä saada selkoa ilmiöistä, jotka olivat muuten selittämättömiä. Mytisoinnilla on historiallisesti ollut katkaiseva rooli yhteiskuntien moraalisten ja eettisten kehysten muokkaamisessa. He tarjosivat kertomuksia, jotka opettivat oppitunteja käyttäytymisestä ja seurauksista. Oppitunteja ja vertauskaikuja. Moniin myytteisiin sisältyy moraalioppitunteja, jotka toimivat varoittajina. Tarina Ikaruksesta, joka lensi liian lähelle aurinkoa varoituksista huolimatta, symboloivat huprien vaaraa ja malttien merkitystä. Yhteisö ja kuuluminen. Myyteet vahvistavat usein yhteisön ja kollektiivin identiteetin merkitystä. He ilmaisevat yhteisiä arvoja ja ideologioita, jotka auttavat sitomaan yksilöt yhteen yhteiskunnassa. Ytimessään myytit toimivat tarinankerrontakehyksenä, jonka kautta kulttuurit viestivät perustavat ideoitaan. Ne ovat voimakkaita perinteenalkeja, jotka kuvaavat sitä, miten ihmiset ymmärtävät olemassaolonsa suhteessa toisiinsa ja maailmankaikkeuteen. Myytteet on tutkittava niiden kulttuurisessa kontekstissa, joka sisältää niitä muovanneet historialliset, sosiaaliset ja ympäristötekijät. Jokainen myytti heijastaa paitsi tekijöidensä mielikuvitusta myös yhteisönsä yhteisiä kokemuksia ja kamppailumia. Harkitse kreikkalaista mytologiaa, joka tarjoaa runsaasti tarinoita, jotka korostavat muinaisen kreikkalaisen yhteiskunnan arvoja ja uskomuksia. Kunnia ja urheus. Nämä arvot ovat ensiarvoisen tärkeitä monissa kreikkalaisissa myytteissä. Santarit, kuten Achilles ja Odysseus, ovat esimerkkejä voiman, urhoituksen ja uskollisuuden ihanteesta. Niiden matkoihin liittyy usein tehtäviä, jotka testaavat niiden rohkeutta ja päättäväisyyttä, mikä heijastaa yhteiskunnan arvostusta sankarillisia tekoja kohtaan. Hubrisin seuraukset. Kreikkalaiset myyteet toimivat varoittavina tarinoina hubrisin vaaroista tai liiallisesta ylpeydestä. Hahmot, kuten kuningas Kreon ja Ikarus, osoittavat mahdollisen kaatumisen, joka seuraa ylimielisyyttä ja oman rajoitusten tunnistamisen puute. Esittelemällä näitä seurauksia kreikkalaiset myyteet välittävät moraalioppitunteja yleisölleen korostaen nöyryyteen ja itsetietoisuuden tarvetta. Myyteet antavat myös käsityksen siitä, miten eri kulttuurit tulkitsevat kosmoksen ja ihmiskunnan roolin siinä. Monissa kulttuureissa myyteet heijastavat uskoa ihmisten asioihin vaikuttaviin jumalten pantheoniin. Esimerkiksi hinnu-mytologiassa Vishnan ja Sivan kaltaiset jumaluudet edustavat kosmologian ja moraalin eri näkökohtia, vaikuttaen siihen, miten yhteisöt ymmärtävät eksistentiaalisia kysymyksiä ja tarkoitusta. Myyteet kuvaavat usein hyvän ja pahan, kaaoksen ja järjestyksen välisiä kamppailua, jotka heijastavat inhimillistä kokemusta. Mytologisten hahmojen kohtaamissa kokeissa ja ahdistuksissa voi olla symboloi hyvin todellisia haasteita, joita yhteiskunnat kestävät. Mytologian vaikutus ulottuu kirjallisuuden ja tarinankerronnan ulkopuolelle. Se muokkaa syvällisesti taidetta ja sosiaalisia normeja kulttuurissa.
Mytologian teemat ja hahmot ovat innoittaneet lukemattomia taideteoksia muinaisista veistoksista nykyaikaisiin elokuviin. Myyttien visuaalinen esitys välittää kulttuurisia arvoja ja uskomuksia, jolloin yhteiskunnat voivat välittää monimutkaisia ideoita kuvien ja symbolien kautta. Myyneet voivat vahvistaa sosiaalisia normeja ja moraalisääntöjä. He ilmaisevat yhteiskunnan odotukset käyttäytymisestä, suhteista ja oikeudenmukaisuudesta. Esimerkiksi Norja-myyttien jumalien tarinat vahvistavat yhteisön arvoja, kuten kunniaa, uskollisuutta ja sinnikkyyttä vastoinkäymisten edessä. Puretaan syvemmälle aikatettöinen teemojen, suullisen perinnön sekä viihteen ja eskapismin käsitteisiin, kun ne liittyvät mytologiaan. Jokainen näistä elementeistä edistää mytologisten tarinoiden kestävää vaikutusta ja merkitystä kulttuureissa ja sukupolvissa. Mytologiset tarinat pureutuvat usein perustavanlaatuisiksi inhimillisiin kokemuksiin ja tunteisiin tutkien ajattomia teemoja, jotka resonoivat eri kulttuureissa ja aikakausilla. Myyhät tutkivat usein romanttista rakkautta, perhesiteitä ja suhteiden monimutkaisuutta. Esimerkiksi kreikkalaisen mytologian Orteuksen ja Eurydisen eettinen rakkaustarina korostaa pituuksia, joita voisi mennä rakkaudesta, mutta myös menetyksen traagista seurauksia. Tämä rakkauden teema, sekä iloinen että tuskallinen, kaikuu lukemattomien kulttuurien kautta. Monet myytteet käsittelevät menetyksen teemaa, joko sankarin kuoleman, rakkaan lähdön tai viattomuuden menetyksen kautta. Sumerian myytti Inannan laskeutumisesta alamaailmaan on voimakas kertomus menetyksestä ja sen syvällisistä vaikutuksista elämään ja kuolemaan, mikä heijastaa yhteistä inhimillistä pelkoa menettää se, mitä vaalimme. Myytit juhlivat usein rohkeutta ja urhoittelua vastoinkäymisen edessä. Herkulesin ja Beowulfin kaltaiset sankarit esittävän urheutta, kun he kohtaavat valtavia vihollisia ja suorittavat pelottavia tehtäviä, innoittaen yleisöjä omaksumaan resilienssin omassa elämässään. Uhrauksen teema on näkyvä monissa myytissä, joissa hahmot luovuttavat jotain arvokasta suuremmalle hyödylle. Tämä teema nähdään tarinassa Prometheuksesta, joka uhmassa Jumala tuodakseen tuen ihmiskuntaan, kestäen suuren rangaistuksen hänen itsettomuudestaan. Tällaiset kertomukset herättävät pohdintaa uhrauksen merkityksestä ja sen moraalisista vaikutuksista. Nämä universaalit teemat luovat yhteyksiä eri kulttuureissa, jolloin mytologiset tarinat voivat resonoida syvästi erilaisten yleisöjen kanssa. Heidän alkuperästään riippumatta he käsittelevät ihmisen kokemuksen perusnäkökohtia, mikä tekee niistä ikuisesti merkityksellisiä. Suullinen perinne oli ratkaisevassa roolissa mytologisten tarinoiden säilyttämisessä ja välittämisessä. Ennen kirjoitettujen kielten tuloa yhteiskunnat luottivat tarinankerrontaan välittääkseen kulttuuriset kertomuksensa, arvonsa ja historiansa. Mytologiset tarinat välittivät yhteisöllisyyttä ja yhteistä identiteettiä. Kun he siirrettiin sukupolvien läpi, he edistivät siteitä yhteisön jäsenten keskuudessa ja vahvistivat kulttuuriperinnön kollektiivista muistoa. Tämä suullinen perinne antoi yhteiskunnille mahdollisuuden ylläpitää jatkuvuutta arvoissaan ja uskomuksistaan. Suullinen tarinankerronta on luonnostaan mukautumista, jolloin kertomukset voivat kehittyä ajan myötä. Kun niitä kerrottiin uudelleen, tarinoita voitaisiin muokata heijastamaan muuttuvia kulttuurisia kontekstia, moraalisia oppitunteja tai uusia sosiaalisia todellisuuksia. Tämä joustavuus auttoi myyteitä pysymään merkityksellisenä yhteiskunnan muutoksista huolimatta. Suullinen tarinankerronta on usein yhteisöllinen kokemus, johon liittyy performaationäkökohtia, esimerkiksi rytmejä, lauluja ja eleitä. Tällaiset esitykset kiehtoivat yleisöä ja kannustivat aktiivista osallistumista,
mikä lisäsi tarinoiden emotionaalista vaikutusta ja syvensi niiden yhteyttä kuuntelijoihin. Moraalisen ja kulttuurista merkityksensä lisäksi mytologiset tarinat toimivat viihteen ja eskapismin muotona, tarjoten yleisölle tauon heidän jokapäiväisestä elämästään. Mytologiset tarinat kuljettavat usein yleisöjä fantastiseen maailmoihin, jotka ovat täynnä jumalia, hirviöitä ja poikkeuksellisia seikkailuja. Tämä pako mielikuvituksen valtakuntaan antaa kuulijoille tai lukijoille mahdollisuuden osallistua seikkailun ja sankareen teemoihin, jotka nostavat heidän henkeään ja mielikuvitustaan. Todellisuuden heijastuminen. Vaikka myyteet tarjoavat eskapetismia, ne toimivat myös yhteiskunnallisten realiteettien ja inhimillisen taistelujen heijastumisena. Yleisö voi löytää lohdun tarkastelemalla heidän haasteitaan, jotka on dramatisoitu mytologisissa yhteyksissä, jolloin he voivat kohdata ja käsitellä kokemuksiaan epäsuorasti. Mytologia on innoittanut lukemattomia taiteellisen ilmaisun muotoja kirjallisuudesta ja teatterista kuvataiteisiin ja moderniin mediaan. Nämä mytologisten tarinoiden sovittelut ja tulkinnat jatkavat nykyaikaisten yleisöjen sitomista ja viihdyttämistä, pitäen muinaiset kertomukset elossa uusien luovien välineiden kautta. Keskitytään 3 merkittävään arkkityyppiin. Heron matka, Trickster, Tigure ja Wise Mentor. Jokainen näistä arkkityypeistä ei vain kiteyttää merkittäviä ihmisen kokemuksen malleja, vaan myös säilyttää voimakkaan resonanssin nykykulttuurissa ja henkilökohtaisessa kehityksessä. Sankarin matka, tutkija Joseph Campbellin tunnistama kerronnallinen rakenne, on ajaton kehys, joka kuvaa sankarin tekemää transformatiivista etsintää. Tämä arkkityyppi on esimerkkinä hahmot, kuten Herkules, Odysseus ja lukuisat muut myytissä ja kirjallisuudessa. Sankarin matka sisältää tyypillisesti vaiheita, kuten kutsun seikkailuun, haasteiden kohtaamisen, liittolaisten avun vastaanottamisen ja lopulta kotiin palaamisen. Tämä suhdannematka korostaa henkilökohtaista kasvua, sinnikkyyttä ja identiteettiä. Sankarin matka resonoi edelleen nykyaikaisessa tarinankerronnassa elokuvien, romaanien ja henkilökohtaisten kertomusten kautta. Hahmot, kuten Katniss Everdeen Nälkäpellistä ja Harry Potter, ilmentävät arkkitehtonisen sankarin kamppailuja ja voittoja. Nämä tarinat kutsuvat yleisöä pohtimaan omia haasteitaan ja pyrkimyksiään, mikä innostaa heitä aloittamaan kasvun ja itsensä löytämisen. Kun yksilöt navigoivat omilla matkoillaan joko urakehityksellä, henkilökohtaisissa suhteissa tai vastoinkäymisten voittamisessa, Heron matka toimii muistutuksena siitä, että muutos saavutetaan usein sinnikkyydellä ja itsereflektaatiolla. Arkkityyppi vahvistaa ajatusta, että kaikilla on potentiaalia olla sankari itsessään. Tentu on monitahoinen hahmo, jota löytyy monista mytologisista perinteistä, mukaan lukien Loki norjalaisesta mytologiasta ja Anansi Länsi-Afrikan kansanperinteestä. Tämä arkkityyppi ilmentää usein oveluutta, älyä ja kykyä haastaa yhteiskunnallisia normeja. Tenttyerit häiritsevät konventioita, kyseenalaistavat auktoriteettia ja paljastavat tekopyhyyttä. He käyttävät usein huumoria ja tarkkuutta navigoidakseen haasteita korostaen inhimillisiä puutteita ja yhteiskunnallisia absurdeuksia. Heidän leikkisä luonteensa kutsuu yleisöä katsomaan pinnan ulkopuolelle ja pohtimaan kriittisesti vakiintuneita normeja. Nykymaailmassa trickster-hahmot näkyvät eri medioissa, kirjallisuuden ja elokuvien satiirista koomikoihin, jotka haastavat yhteiskunnallisia odotuksia. Batman-sarjan Jokerin kaltaiset hahmot ovat esimerkkiä tricksterin monimutkaisesta luonteesta, hämärtämällä sankarin ja roiston välisiä rajoja ja antaen samalla kriittisen kommentin yhteiskunnalle. Tricksterin läsnäolo muistuttaa meitä auktoriteetin ja vallitsevan tilanteen kyseenalaistamisen tärkeydestä.
Heidän kykynsä häiritä järjestelmiä kannustaa luovuutta ja innovointia ja kehottaa yksilöitä ajattelemaan vakiintuneiden kehysten ulkopuolella. Nopeammin muuttuvassa maailmassa tätä arkkityypin merkitystä korostaa sopeutumiskyvyn, huumorin ja resilienssin tarve. Viisas mentori on ratkaiseva arkkityyppi mytologiassa ja tarinankerronnassa, joka edustaa ohjausta ja tietoa. Tämä hahmo esiintyy usein keskeisillä hetkillä sankarin matkalla, mikä edistää viisautta ja tukea. Viisaiset mentorit vaihtelevat muodossa viisaasta vanhasta veloista, kuten tarurien herrasta kokeneista opettajista, jotka tarjoavat elämän oppitunteja. Ne symboloivat toisten oppimisen tärkeyttä ja mentoroinnin arvoa henkilökohtaisessa ja ammatillisessa kasvussa. Nykyaikaisissa ympäristöissä mentorit ovat tärkeässä roolissa yksilöiden polkujen muokkaamisessa joko virallisten mentorointiohjelmien, koulutusympäristöjen tai ammatillisissa ympäristöissä. Viise mentorsin antamat kokemukset voivat auttaa yksilöitä navigoimaan haasteisiin, rakentamaan luottamusta ja kehittämään kriittisiä ajattelutaitoja. Viise mentorin arkkityyppi korostaa, että on tärkeää hakea opastusta ja oppimista niiltä, joilla on kokemusta. Monimutkaisemmin maailmassa yksilöt hyötyvät merkittävästi mentoreiden viisaudesta, jotka voivat tarjota perspektiiviä, näkemystä ja rohkaisua matkoillaan. Ennen kirjoitun kielen tuloa suullinen perinne oli ensisijainen tarinankerrontaväline. Nytteet välitettiin tarinoina, lauluina ja runoina, vuoden rikkaan kulttuuriperinnön kuonaa. Suulliset perinteet luottivat erilaisiin tarinankerrontatekniikoihin, kuten toistoon, rytmiin ja riimeen, parantaakseen muistia ja yleisön sitoutumista. Nämä tekniikat helpottaneet tarinankertoimia monimutkaisten kertomusten muistamista ja yleisöjen tarttumista ja jakamista. Nytteet, osana suullisia perinnettä, olivat välttämättömiä tiedon, arvojen ja uskomusten luovuttamisessa sukupolvelta toiselle. Tarinoita kerrottiin usein yhteisöllisten kokoontumisten aikana, mikä vahvistaa identiteettiä ja kuulumista yhteisössä. Suullinen perinne on luonnostaan neste, mikä mahdollistaa myyttien vaihtelut ja mukautus. Kun tarinankeräjät luopuivat kertomuksia, he voisivat kaunistella tai yksinkertaistaa yksityiskohtia yleisön, sosiaalisen kontekstin tai kehittyvien kulttuuristen normien mukaan. Tämä sopeutumiskyky piti tarinat merkityksellisissä ja mukaansa tempaavissa ajan mittaan. Kirjoittaminen merkitsi transformatiivista hetkiä myyttien ja kulttuuristen kertomusten säilyttämiseksi. Kirjoitusjärjestelmät sallivat myyttien tallentaminen, säilyttäen ne tuleville sukupolville suuremmalla tarkkuudella. Tämä kehitys mahdollisti tarinoiden eheyden ylläpitämisen ajan myötä, mikä vähensi ihmisen muistin rajoitusten vaikutusta. Kirjallinen kieli helpottui myyttien levittämistä paikallisten yhteisöjen ulkopuolelle. Tekstejä voitaisiin kopioida ja jakaa laajoilla etäisyyksillä, jolloin laajempi yleisö voisi osallistua näihin perustarehtoihin. Demokratisoituneen pääsyn kirjoittaminen kulttuuritarinoihin edistää alueiden välistä kulttuurivaihtoa. Myyttien tallentaminen vaikutti itse kielen kehittymiseen. Kun myyteet litteroitiin, ne rikastuivat sanastoa, syntaksista ja tyylillisistä ilmaisuista, joilla on vaikutuksia kirjallisuuden ja viestinnän kehitykseen kokonaisuutena. Mytologialla oli keskeinen rooli erilaisten kirjallisten muotojen muotoilussa, vaikuttamalla eeppisten runojen, näytelin ja romaanien kehittämiseen. Myyttien runsaat kertomukset inspiroivat joitakin varhaisemmista eeppisistä runoista, kuten The Iliad ja The Odyssey Pyhomen. Nämä teokset säilytti mytologiset tarinat runollisissa rakenteissa yhdistämällä lyteinen ilmaisu ja kerronnallinen syvyys. Tällaiset epos eivät vain viihdyttäneet, vaan myös välitti moraaliset oppitunnit, kulttuuriset arvot ja historialliset kertomukset.
Myöhemmät ovat perustaneet näytepelien kehittämistä erityisesti antiikin Kreikassa. Aeschylusin, Sofoklesin ja Euripidesin kaltaisten näytelmäkirjailijat piirsivät vahvasti mytologisista teemoista ja hahmoista. Myytin ja draaman vuorovaikutus antoi yleisölle mahdollisuuden tutkia monimutkaisia inhimillisiä tunteita ja kokemuksia, mikä teki mytologiasta olennaisen osan teatterin ilmaisua. Mytologian vaikutus ulottui nykyaikaisiin kirjallisuusmuotoihin, mukaan lukien romaanit. Kirjailijat, kuten James Joyce, joka sisällytti myyttiset rakenteet Ulyssesin kaltaisiin teoksiin, ja nykyaikaiset kirjailijat, jotka tulkitsevat uudelleen myyttejä nykyaikaisissa yhteyksissä, osoittavat kirjallisuuden myyttisten kertomusten kestävän perinnön. Nämä mukautus ja keksinnöt antavat uusille sukupolville mahdollisuuden osallistua ajattomille teemoille nykyaikaisissa kehyksessä. Tutkitaan mytologian syvällistä vaikutusta taiteeseen, musiikkiin ja populaarikulttuuriin. Mytologiset kertomukset eivät ole vain vanninneet yleisöä vuosisatojen ajan, vaan ovat myös tarjonneet runsaasti inspiraatiota lukemattomille taiteilijoille, muusikoille ja elokuvantekijöille eri välineissä. Mytologisiin hahmoihin liittyvä kuvasto on ollut kuvataiteen niitti erityisesti länsimaisessa perinteessä. Taiteilijat, kuten Botticelli, Raphael ja Michelangelo, loivat ikonista kappaleita, jotka kuvaavat kreikkalaista ja roomalaista mytologiaa, kuten Botticellin The Birth of Venus. Tällaiset taideteokset eivät ainoastaan edusta oppiaineiden kauneutta, vaan myös tutkimaan rakkauden, kauneuden ja kuolevaisuuden syvempiä teemoja. Mytologiset kertomukset sisältävät usein rikasta symboliikkaa, jota taiteilijat käyttävät monimutkaisten ideoiden ja tunteiden välittämiseen. Esimerkiksi Athenen, viisauden jumalatar, kuvaus symboloi usein älyllistä takaa-ajoa ja hyvettä, kun taas Ikaruksen kuva, joka lensi liian lähelle aurinkoa, varoittaa hubrista. Nämä symboliset yhdistykset antavat syvyyttä taideteoksille ja mahdollistavat monitahoiset tulkinnat. Nykytaiteilijat herättävät edelleen inspiraatiota mytologiasta. Esimerkiksi taiteilijoita, kuten Salvador Dalí ja Marc Chagall, sisällytti mytologisia teemoja surrealistiseen teoksiinsa, esittävät ajattomia tarinoita innovatiivisilla tavoilla, jotka resonoivat modernin elämän kontekstissa. Mytologiset teemat ovat vaikuttaneet vahvasti klassiseen musiikkiin, erityisesti oopperan ja balletin kautta. Orpheuksen ja Euripideksen tarina on tunnetuin vannittu Gluckin oopperaan ja myöhemmin Berliozin tulkintaan, joka esittelee rakkauden ja menetyksen emotionaalisia ja traagisia puolia. Tämän myytin keskeinen teema musiikin voima alleviivaa transformatiivista vaikutusta, joka taiteella voi olla inhimilliseen kokemukseen. Mytologia näkyy myös orkesterisävellyksissä. Debussyn Prelude a gravis lapres min, hyrun faune hyödyntää panmyyttiä ja vaan niitä luonnon jumalaan liittyvät rehevät, pastoraaliset ominaisuudet. Samoin Richard Straussin rönsymät Zarathustra herättää teemoja Nietzschen filosofiasta, joka on kietonut mytologisia ja kosmisia ideoita. Mytologian vaikutus läpäisee myös modernit musiikkilajit. Bändit ja taiteilijat Led Zeppelinistä Hozieriin sisällytävät usein mytologiset viittaukset sanoituksiinsa, tutkien rakkauden, kohtalon, kuolevaisuuden ja eksistentialismin teemoja. Tällaiset sovitukset pitävät mytologiset tarinat elossa nykykulttuurissa, jolloin kuulijat voivat osallistua näihin ikivanhoihin teemoihin uudelleen. Mytologisista kertomuksista on tullut merkittävä lähde käsikirjoittajille ja ohjaajille. Elokuvat, kuten Clash of the Titans, Troy ja Thor, mukauttavat muinaisia tarinoita modernille yleisölle, tulkitsevat niitä uudelleen nykyaikaisten linssien kautta säilyttäen samalla ydinteemonsa.
Nämä mukautuksissa tutkitaan usein sekä muinaisille että nykyaikaisille yleisöille tuttuja sankaruuksia, konflikteja ja moraalia. Disneyn Herkules, samalla kun se on kevyttä, esittelee katsojat kreikkalaista mytologiaa, jolloin yleiset, erityisesti lapset, voivat osallistua näihin muinaisiin tarinoihin. Tällaiset mukautunnat yksinkertaistavat monimutkaisia kertomuksia, mutta säilyttävät olennaiset rohkeuden, identiteetin ja hyvän ja pahan välisen taistelun olennaiset teemat. Mytologialla on myös rooli televisiossa, kuten nähdään sarjassa, kuten Amerikan jumalat ja Egyptin jumalat, jotka tutkivat ja laajentavat mytologisia elmiä modernin yhteiskunnan kontekstissa. Nämä kertomukset haastavat katsojat pohtimaan, miten muinaiset uskonnat ja tarinat vaikuttavat edelleen nykykulttuuriin. Mytologian kestävä luonne taiteessa, musiikissa ja populaarikulttuurissa korostaa yhteistä inhimillistä kokemusta. Myytit tarjoavat yhteisen kielen, jonka kautta erilaiset kulttuurit voivat harjoittaa universaaleja teemoja rakkautta, menetystä, sankaruutta ja moraalia. Nopeasti muuttuvassa maailmassa mytologia tarjoaa yksilöille ja yhteiskunnille keinon tutkia identiteettiä ja merkitystä. Tarkistamalla näitä ikivanhoita tarinoita, taiteilijoita, muusikoita ja elokuvantekijöitä kehottaa yleisöä pohtimaan arvojaan, uskomuksiaan ja paikkaan maailmankaikkeuteen. Nykyaikaiset mytologisten tarinoiden tulkinnat toimivat usein sosiaalisina kommentaareina, jotka käsittelevät nykyaikaisiin kysymyksiin muinaisten kertomusten linssin läpi. Tämä menneisyyden ja nykyisyyden kurominen rohkaisee kriittiseen keskusteluun normeja, perinteitä ja kollektiivisia pyrkimyksiä. Mytologia on vaikuttanut syvästi taiteeseen, musiikkiin ja populaarikulttuuriin, toimien ehtymättömänä luovan ilmaisun inspiraation lähteenä. Klassisia maalauksista, jotka kuvaavat ajattomia tarinoita nykyaikaisiin elokuviin, jotka tulkitsevat uudelleen ja visioivat uudelleen mytologiset kertomukset. Nämä teemat kiehtovat ja resonoivat yleiseen kanssa sukupolvien ajan. Mytologisten tarinoiden symbolinen rikkaus antaa taiteilijoille mahdollisuuden tutkia monimutkaisten inhimillisiä tunteita ja kokemuksia, kun taas muusikot tulkitsevat näitä kertomuksia uudelleen korostaakseen emotionaalista syvyyttään. Kun mytologia muokkaa edelleen erilaisia keskinyksiä, se on edelleen olennainen osa kulttuuritietoisuuttamme, heijastaen yhteisiä arvojamme, pyrkimyksiämme ja kamppailuitamme jatkuvasti kehittyvässä maailmassa. Myytit eivät palvele vain kertomuksia, jotka viihdyttävät, vaan myös syvällisin heijastuksina yhteiskunnista, joista ne syntyivät. Tutkimalla näitä tarinoita voimme saada oivalluksia sivilisaatioiden, sosiaalisten uskomusten ja arvojen alkuperästä sekä historiallisista tapahtumista ja hahmoista. Mytologiset kertomukset valaisevat usein sitä, miten muinaiset sivilisaatiot ymmärsivät alkuperänsä ja kehityksensä. Monissa kulttuureissa on luomismuuksia, jotka selittävät niiden alkuja ja yhteiskuntien perustamista. Esimerkiksi egyptiläinen luomusmyynti kuvaa, kuinka Atum voi maailman kaaosta, luo perustan muinaiselle egyptiläiselle yhteiskunnalle ja sen näkemyksen järjestykseen maat vastaan kaosisteet. Nämä luomistarinat eivät ainoastaan anna tietoa sivilisaation alkuperästä, vaan ne heijastavat myös sen arvoja harmoniasta, järjestyksestä ja jumalallisesta. Kreikkalainen mytologia, erityisesti Trojan sodan kaltaiset kertomukset, tarjoavat runsaasti tietoa antiikin Kreikan poliittisesta ja sosiaalisesta dynamiikasta. Tämä kertomus ei ainoastaan kerro legendaarisen sodan tarinaa, vaan korostaa myös kunnian, uskollisuuden ja robrisin seurausten merkitystä yhteiskunnassa, joka arvosti näitä arvoja. Nyt luo taustan ymmärtää, miten kreikkalaiset suhtautuvat johtajuuteen,
suhteisiin ja konflikteisiin. Myytit auttavat luomaan kulttuuri-identiteetin yhdistämällä nykyiset yhteiskunnat menneisyyteensä. Ne luovat yhteenkuuluvuuden ja jatkuvuuden tunteen, kun yhteisöt näkevät itsensä osana suurempaa narratiivia, joka ylittää yksilön elämän. Tämä kulttuurinen kehys vaikuttaa lopulta siihen, miten muinaiset sivilisaatiot ymmärsivät roolinsa maailmassa ja suhteessaan jumalalliseen. Mytologiset kertomukset paljastavat paljon muinaisia kulttuureja muovaaneista sosiaalisista arvoista, uskomusista ja normeista. Myytit koodaavat usein moraalioppitunteja, tapeja ja yhteiskunnallisia odotuksia. Esimerkiksi Prometheuksen myytti, joka varasti tulen jumalilta antaakseen ihmiskunnalle, korostaa kapinan teemoja, tiedon tavoittelua ja rajojen yliastumisen vaaroja. Tämä myytti heijastaa yhteiskunnallisia arvoja tottelevaisuuden, jumalallisen järjestyksen ja uhmaamisen seurausten ympärillä. Myytit kuvaavat usein muinaisten yhteiskuntien uskonnollisia maisemia. Mytöissä kuvatut rituaalit ja seremoniat tarjoavat oivalluksia palvontaan, uhrikäytäntöihin ja yhteisön suhteesta sen jumaliin. Mesoamerikkalaiset myytit, jotka ympäröivät jumaluutta Quetzalcoatlia, paljastavat, kuinka nämä yhteiskunnat kunnioituivat maatalouskäytäntöihin sidottuja jumalia, korostaen uskonnon ja jokapäiväisen elämän välistä yhteyttä. Myyttejä esittävät myös näkemyksiä sukupuolirooleista ja yhteiskunnallisista hierarkoiduista. Kuvien, kuten Athenen, viisauden ja sodankäynnin jumalatar, esittäminen tarjoaa kontekstin naisten rooleille ja vaikutuksille muinaisissa yhteiskunnissa. Näiden hahmojen tutkiminen voi paljastaa sukupuolidynamiikan monimutkaisuuden ja kulttuurin yksilöille asetetut odotukset. Vaikka mytologiset tarinat eivät välttämättä ole tarkkoja historiallisia kertomuksia, ne sisältävät usein elementtejä, jotka heijastavat todellisia tapahtumia ja merkittäviä lukuja. Jotkut myyteet sisältävät historiallisia tapahtumia, ja näiden suhteiden analysointi voi valaista yhteiskunnan kulttuurista muistoa. Esimerkiksi Trojan sota, joka on täynnä myyttiä, heijastaa todennäköisesti todellisia konflikteja, jotka liittyvät kaupunkivaltioihin antiikin Kreikassa. Legenda toimii kerronnallisena välineenä, joka säilyttää sodankäynnin, liittoutumien ja ihmisen vuorovaikutuksen monimutkaisuuden muistoon. Myskologiset hahmot ilmentävät usein tiettyjä kulttuuriset ihanteet ja historialliset piirteet, jotka resonoivat yleisöjen kanssa. Herkulesin tai kuningas Arthurin kaltaiset sankarit toimivat omien yhteiskuntiensa arvojen, vahvuuksien ja toiveiden esityksinä. Heidän tekonsa voivat perustua historiallisiin yksilöihin, joiden urotyöt oli koristeltu ajan myötä, jolloin voimme tutkia myytin ja historian kietosena. Tutkijat voivat analysoida myyttyjen historiallista kontekstia rakentaakseen olosuhteet, joissa ne on luotu. Esimerkiksi Rooman valtakunnan nousu ja sen perustajaa ympäröivä mytologia, kuten Romuluksen ja Remuksen tarina, voivat antaa käsityksen laajentumisen sivilisaation tavoitteista, peloista ja sosiaalisista odotuksista. Tutkitaan mytologian syvällistä vaikutusta uskonnollisiin ja hengellisiä perinteitä keskittyen uskonnolliseen symboliikkaan, kosmologisiin käsitteisiin sekä moraaliin ja eettiseen ohjaukseen. Jokainen näistä elementeistä havainnollistaa myyttien ja erilaisten uskonnollisten käytäntöjen ja vakaumuksen perustavien näkökohtien pysyvää yhteyttä. Monet uskonnolliset symbolit ja rituaalit voivat jäljittää alkuperänsä muinaisiin myytteihin, sisällyttäen teemoja ja hahmoja, jotka ovat muokanneet hengellisiä uskomuksia kautta historian. Esimerkiksi kristillisen ristin, joka symboloittaa Jeesuksen Kristuksen ristiinnoukeita, on juuri roomalainen teloituskäytäntö, mutta sen laajempi kärsimyksen, uhrauksen ja lunastomuuden symbolointi kaikuu aikaisempien myyttien kuoleman ja ylösnousemuksesta, kuten Osiris egyptiläinen mytologiassa tai Dionysuksen tarina kreikkalaisesta mytologiasta.
Nämä yhteydet korostavat sitä, miten uskonnolliset symbolit usein kehittyvät aikaisemmista mytologisista kertomuksista. Monet rituaalit eri uskontoperinteissä johtuvat mytologisista tarinoista. Esimerkiksi pujanhinnurituaaliin huoltajuus liittyy usein uhrauksia jumalille, jotka heijastavat mytologista kertomuksia, korostaen jumalallisten ja muinaisten tarinoiden ilmoittamien palvojen välisiä suhteita. Myytit rikastuttavat uskonnollisten symbolien merkitystä, mikä lisää tulkintakerroksia ja kulttuurista merkitystä. Käärmeen esittäminen sekä Raamatun kertomuksessa Aaramista ja Aatmista ja eri kulttuurien mytologiasta symboloi usein kaksinaisuutta, viisautta, muutosta ja vaaraa, mikä kuvaa symboliikan monitahoista luonnetta eri uskonnoissa. Myytit tarjoavat usein kattavia kehyksiä maailmankaikkeudella, luomisen ja ihmisen olemassaolon ymmärtämiseksi, muokkaamalla eri uskonnollisten perinteisten kosmologiset näkemykset. Monilla uskonnoilla on luontemyyttiä, jotka selittävät, miten maailma ja ihmiskunta syntyivät. Esimerkiksi Genesiksessä raamatullinen luomuskertomus kuvaa Jumalaa luomassa maailmaa 6 päivässä. Samoin hinduluomusmyyttiin on kosminen olen Vishnu, joka luo maailmankaikkeut alkuvesistä. Nämä kertomukset eivät ainoastaan selitä alkuperää, vaan heijastavat myös niiden kulttuurien uskomuksia ja arvoja. Myytit usein määrittivät maailmankaikkeutuksen rakenteen, joka sisältää ajatuksia taivaasta, maasta ja alamaailmoista. Kreikkalainen myytti kosmoksesta, kuten Hesioron Theogonissa, luo suhteita jumalten, titaanien ja ihmisten välille, hahmotellen maailmankuvaa, joka vaikuttaa erilaisiin länsimaisiin uskonnollisiin uskomuksista. Myts käsittelee usein kysymystä ihmiskunnan paikasta kosmyrkyssä. Esimerkiksi norjalainen mytologia kuvaa ihmisiä, jotka jumalat ovat luoneet puista Orinin, Vilin ja Ven, korostaen luonnon ja jumaluuden yhteyttä. Tällaiset kertomukset luovat puitteet ihmisen olemassaolon ymmärtämiseksi suuremmassa kosmisessa järjestyksessä, joka resonoi erilaisten uskonnollisten opetusten kautta. Mytologiset kertomukset ovat historiallisesti välittäneet moraalioppitunteja ja eettisiä periaatteita, muokkaamalla käyttäytymistä ja yhteiskunnallista arvoja sekä muinaisissa että nykyaikaisissa yhteyksissä. Myytit toimivat välineinä moraalisen ohjauksessa. Esimerkiksi kuningas Midasin kreikkalainen myytti, joka toivoi kykyä muuttaa kaiken, mitä hän kosketti kullaksi, havainnollistaa lopulta ahneuden vaaroja ja sitä, mikä on tärkeää arvostaa sitä, mitä on. Samanlaiset moraaliset oppitunnit resonoivat uskonnollisista opetuksista, joissa usein korostetaan hyveellisesti. Monet uskonnolliset perinteet käyttävät myyttimäisiä vertauskuvia eettisten periaatteiden välittämiseksi. Jeesuksen opetukset sisältävät usein tarinan kerrontaa, joka peilaa myyttistä rakennetta ja välittää syvällisiä moraalisia totuuksia, kuten myötätunnon ja nöyryytyksen merkitystä, jotka resonoivat myös mytologisten kertomusten kautta. Vertailunhaluinen mytologia korostaa kulttuurien välisten myyttien jakamia eettisiä teemoja, kuten yhteisöön, perheen, vieraanvaraisuuden ja oikeudenmukaisuuden merkitystä. Tämä yhteinen perusta mahdollistaa uskontojen välisen vuoropuhelun ja ymmärryksen, osoittaen, että eroista huolimatta monet uskonnolliset perinteet tarjoavat samankaltaista moraalista ohjausta, joka perustuu myyttiin. Vertaileva mytologia on yhteisten teemojen, kertomusten ja aiheiden tutkimus eri mytologisista perinteistä, jotka paljastavat ihmisen kokemuksen universaalit elementit. Analysoitumalla myyttejä eri kulttuureista tutkijat tunnistavat universaalit teemat, kuten luomisen, tulvan, uudelleen syntymisen ja sankarin matkan, jotka toistuvat perinteistä. Tarina suuresta tulvasta löytyy esimerkiksi Mesopotamianista Epic of Gilgamesh että raamatullisista kertomuksista Noahin arki, joka heijastaa yhteisiä huolenaiheita ihmisyydestä,
moraalista ja jumalallisesta arvostelukyvystä. Vertailuminen mytologian tutkimus paljastaa, miten kulttuurit vaikuttavat toisiinsa myyttien ja tarinoiden vaihdon kautta. Historialliset vuorovaikutukset, kuten kauppa, valloittaminen ja kolonisaatio, johtivat usein mytologisten teemojen sekoittumiseen ja mukauttamiseen, uskonnollisten perinteisten rikastumiseen ja tarinankerrontaan. Kun opiskelijat ja mytologian tutkijat ovat tekemisissä vertailevaan mytologiaan, uusia tulkinnantaita tutuista tarinoista voi syntyä. Ymmärrys siitä, miten eri kulttuurit kamppailevat samankaltaisten kysymysten kanssa olemassaolosta, moraalista ja jumalallisuudesta edistää suurempaa arvostusta yhteistä inhimillistä kokemusta kohtaan. Tutkitaan vertailevan mytologian kiehtovaa alaa, joka tarjoaa oivalluksista kulttuurien yhtäläisyyksistä keskittyen jaettuihin teemoihin, kulttuurien välisiin yhteyksiin ja kulttuurivaihdon vaikutuksiin. Tämä tutkimus paljastaa, kuinka monipuoliset mytologiat ympäri maailmaa paitsi heijastavat ainutlaatuisia identiteettejä myös korostavat yhteisiä inhimillisiä kokemuksia ja totuuksia. Yhteiskuntien laajoista maantieteellisistä ja kulttuurisista eroista huolimatta monet myytteet maailmanlaajuisesti jakavat perustavanlaatuisia teemoja, jotka heijastavat yhteisiä inhimillisiä kysymyksiä ja kokemuksia. Lähes jokaisella kulttuurilla on oma luomisnyhkeyte, joka selittää, miten maailmankaikkeus ja ihmiskunta syntyivät. Esimerkiksi juutalaiskristillisten perinteisten Genesis-luominen kuvaa Jumalaa luovansa maailman 6 päivässä, joka seurkaa ihmiskunnan luomisessa. Hindu-luonteinen myytti kertoo usein Vishnun luovan maailman kosmisesta merestä, korostaen luomisen ja tuhon kierteen. Nämä variaatiot käsittelevät usein samankaltaisia kaaoksen teemoja, jotka antavat tilaa järjestyksen tieltä ja jumalallista juuraamista luomisessa. Sankarin matkan arkkityyppi, jossa päähenkilö aloittaa seikkailun, pohtaa koettelemuksia, vastaanottaa apua ja lopulta muuttuu löytyy eri kulttuureista. Herkules kreikkalaisen mytologiassa, joka liittyy hänen 12 työhönsä, heijastaa sankarien lähetysten yleismaailmallisuutta. Samoin Odysseus seuraa Odysseuksen työlästä kotimatkaa rinnastellen tarinoita, kuten kuningas Arthurin ja Finnanse Koolin tarinoita Seldisin tarussa. Nämä kertomukset havainnollistavat universaaleja kokemuksia taistelusta, kasvusta ja identiteetin etsinnästä. Monet myytteet tutkivat hyvän ja pahan välistä konfliktia, usein henkilöitymällä näihin kamppailuihin jumalien, sankareiden ja hirviöiden kautta. Zoroastrianismissa Ahura Mazdan hyvä ja Anra Mainun pahan välinen ikuinen taistelu selittää moraaliset valinnat. Samoin dualistinen taistelu on keskeinen teema monissa norjalaisissa myytissä, erityisesti jumalaiden ja jättiläisten välisen konfliktin ruumiillistumana. Tämä toistuva teema paljastaa, miten eri kulttuurit käsitteellistävät moraalin, etiikan ja olemassaolon luonteen. Näiden yhtäläisyyksien tutkiminen auttaa valaisemaan yhteistä inhimillistä kokemusta ja universaalia halua selittää ympäröivää maailmaa. Myyteet käsittelevät usein perustavanlaatuisia inhimillisiä kokemuksia syntymää, kuolemaa, rakkautta ja konflikteja, jotka ylittävät kulttuuriset rajat. Tutkimalla näitä yhteisiä kertomuksia tunnustamme, että monipuoliset kulttuurit kamppailevat samankaltaisten eksistentiaalisten kyselyiden kanssa. Yhteisten teemojen läsnäolo eri mytologioissa antaa yksilöille mahdollisuuden tutkia henkilöllisyyksiään suhteessa muihin. Tunnistamalla yhteiset tarinat ihmiset voivat arvostaa omien kulttuuriensa monimutkaisuutta ja löytää yhteisen sävelen muiden kanssa. Mytseistä johdetut moraaliset oppitunnit ovat usein kulttuureja eri yhteyksissä. Esimerkiksi varoittavia tarinoita ylpeydestä ja ahneudesta löytyy sekä länsimaisia kuin Aesopin tarinoita ja itäisiä, kuten buddhalaisia jataka-tarinoita perinteitä, korostaen kollektiivista moraalista kehystä
joka ohjaa erilaisia yhteiskuntia. Kulttuurivaihdolla on ollut merkittävä rooli mytologioiden muokkaamisessa, mikä on paljastanut, miten kulttuurit ovat vaikuttaneet toisiinsa kautta historian. Kun yhteiskunnat olivat vuorovaikutuksessa kaupan, valloitusten tai muuttoliikkeen kautta, he usein vaihtoivat myyttejä ja tarinoita. Hellentikausi johti esimerkiksi merkittävään kulttuurivaihtoon Kreikan ja itäisen Välimeren kulttuurien välillä, mikä johti itäisten mytologisten elementtien sisällyttämiseen kreikkalaiseen perinteen. Kulttuurien väliset mukautus osoittavat, miten myyttejä kehittyy ajan myötä. Gilgamesin epidemia, joka oli juurtunut Sumerian mytologiaan, vaikutti myöhemmin länsimaiseen kirjallisuusperinteisiin, mukaan lukien hebrealainen raamattu ja homeriset epos. Nykyaikana myyt ja tarinat kiertävät maailmanlaajuisesti median, kirjallisuuden ja taiteen kautta. Esimerkiksi mytologisten tarinoiden, kuten norjalaisen ja kreikkalaisen mytologian, Hollywood-sovittelujen lisääntyminen osoittaa, kuinka muinaisia kertomuksia tulkitaan uudelleen nykyyleisöille, mikä edistää yhteistä kulttuurikeskustelua. Jokainen näistä luomuksista ilmentää rikkaita kertomuksia ja voimakkaita teemoja, jotka heijastavat ihmisen kokemusta, uskomuksia ja arvoja. Phoenix. Uudesti syntymisen ja transformaation symboli ilkuperä on myyttinen lintu, joka usein kuvataan syttyvän liekkeihin ja tulen kuluttamisena, vain noustakseen uudelleen tuhkastaan. Tämä kertomus perustuu erilaisiin kulttuuriperinteisiin, mukaan lukien egyptiläiset, kreikkalaiset ja aasialaiset mytologiot. Phoenix on voimakas uudistumisen ja uudistumisen symboli. Sen kuoleman ja uudelleen syntymisen kierre heijastaa ajatusta siitä, että loppuratkaisut voivat johtaa uusiin alkuihin. Tämä käsitys resonoi syvästi erilaisissa ihmiskokeissa, erityisesti henkilökohtaisen kasvun, parantumisen ja transformaation kanssa. Phoenix ilmentää uskoa olemassaolon sykliseen luonteeseen korostaen, että elämä on jatkuva muutos ja uudistumisprosessi. Tämä symboli on nähtävissä monissa kulttuurisissa ja hengellisessä uskossa, jotka kunnioittavat kuoleman ja uudesti syntymisen transformatiivista voimaa. Yksisarvinen. Puhtauden ja henkisen voiman symboli yksisarvinen esitetään usein hevosmaisena olentona, jonka otsassa on yksi kierrettävä sarvi, joka liittyy puhtauteen, armoon ja kauneuteen. Se esiintyy ei-mytologioissa ja kansanperinteessä, erityisesti eurooppalaisissa perinteissä. Yksisarvinen liittyy perinteisesti puhtauteen ja tyyneyttä. Se kuvataan usein olentona, jonka voi kesyttää vain neitsyt, joka edustaa viattomuuden ihanteen ja luonnollisen maailman yhteyttä ihmisen hyveeseen. Fyysisen kauneutensa lisäksi yksisarvisen sarvella uskotaan olevan maagisia ominaisuuksia, jotka pystyvät puhdistamaan vettä ja parantamaan vaivoja. Tämä vahvistaa sen roolia jumalallisen armon ja hengellisyyden symbolina, joka ilmentää maan ja taivaallisen välistä yhteyttä. Lohikäärmeet ovat voimakkaita mytologisista olennoista eri kulttuureista maailmanlaajuisesti, eurooppalaisesta tulta hengittävään lohikäärmeeseen aasialaisen mytologian hyväntahtoiseen, viisaiseen lohikäärmeeseen. Heidän representaationsa vaihtelevat pelokkaista petoista viisaista suojiin. Lohikäärmeet symboloivat usein voimaa ja saattaa. Ne voivat edustaa valtavia haasteita sankarikerroksissa, ruumiillistaen vastoinkäymiset, jotka on kohdattava ja voitettava suuruuden saavuttamiseksi. Lohikäärmeet ilmentävät myös kaksinaisuutta. Vaikka ne voivat olla tuhoisia voimia tartuissa tuhkaa, ne voivat myös edustaa luomista ja transformaatiota. Kiinalainen lohikäärme symboloi suotuisuutta ja vaurautta. Tämä monimutkaisuus heijastaa inhimillisiä tunteita ja kokemuksen paradokseen. Kaunotär ja mysteerihermoiden symbolit, joita usein kuvataan puolinaisena,
puolikala-olennoksi, ovat yleisiä monien kulttuurien kansanperinnössä. Ne liittyvät yleensä mereen ja usein ilmentävät meren mysteereitä. Merenneidot symboloivat maan ja meren välistä yhteyttä, joka ilmentää ihmisluonnon kaksinaisuutta. Maanpäällistä olemassaoloamme ja kaipaamme tuntemattomien mysteerejä. Ne ylittävät rajat edustaen sekä kauneutta että vaaraa. Merenneidot kuvataan usein lumoavina olentoreissa, joiden laulut voivat houkutella merimiehiä heidän tuomionsa, mikä symboloi luonnollisen maailman houkuttelevuutta ja vaaraa. Tämän kertomuksen kautta ne heijastavat sekä valtameren ihmeellisyyttä että arvaamattomiutta, jotka toimivat muistutuksena luonnon hallitsemattomista voimista. Nämä olennot eivät palvele vain mytologian kiehtovina elementeinä, vaan myös peileinä, jotka heijastavat toiveitamme, pelkojamme ja todellisuuden monimutkaista luonnetamme. Tutkimalla niiden symbolista merkitystä saamme syvempiä oivalluksista inhimillisestä kokemuksesta ja ajattomista tarinoista, jotka muokkaavat edelleen kulttuurejamme. Mytologia tarjoaa hedelmällisen maaperän luovuudelle ja inspiraatiolle sekä niiden vaikutuksen tutkiminen eri taiteellisissa ilmaisuissa. Käsittelemme myös myyttien ja väärinkäsitteiden kumoamisen tärkeyttä. Myytit esittävät laajan valikoiman hahmoja, asetuksia ja teemoja, jotka voivat herättää uusia ideoita ja herättää luovuutta. Tarmojen, santareiden ja myyttisten olentojen kertomukset tarjoavat kirjailijoille ja taiteilijoille runsaasti materiaalia, jota hyödyntää, kannustaen heitä tutkimaan monimutkaisia tunteita, moraalisista ongelmista ja fantastisista maailmoista. Monet myytit käsittelevät identiteettiä, transformaatiota ja inhimillistä kokemusta, kannustaen taiteilijoita tutkimaan näitä teemoja omissa teoksissaan. Esimerkiksi tarinat muodonmuutosta, kuten Ovidin muodonmuutosten, joissa hahmot käyvät fyysisessä tai hengellisessä muutoksessa, resonoivat syvästi henkilökohtaisen muutoksen ja itsensä löytämisen teemojen kanssa. Mytologiset kertomukset hämärtävät usein todellisuuden ja fantasian välisiä rajoja, kutsuen yleisöä visioimaan maailmoja, joissa mahdoton tulee mahdolliseksi, ja logiikka antaa tietä ihmeilleen. Tämä juonittelun ja mahdollisuuden tunne sytyttää mielikuvituksen ja ajaa luovuutta erilaisissa taiteellisissa muodoissa. Muinaisista veistoksista, kuten kreikkalaisten jumalat, renessanssimaalauksista, jotka kuvaavat mytologisista teemoista, kuten Botticelin Venuksen syntymästä, mytologia on jo pitkään toiminut taiteilijoiden perustavanlaatuisena inspiraation lähteenä. Nämä taideteokset välittävät paitsi esteettistä kauneutta myös monimutkaisia kertomuksia, jotka tutkivat ihmisen tunteita ja arvoja. Myytteet ovat olleet olennainen osa kirjallisuuden kehitystä kautta historian. Eppiset runot, kuten Homers Iliad ja Theodyssey, perustivat kertomuksia perinteitä, jotka kertovat edelleen tarinankerrontatekniikoista. Nykyaikaiset kirjoittajat ammenavat inspiraatiota mytologisista teemoista ja arkkityypeistä luoda omia tarinoitaan, jotka heijastavat universaaleja ihmiskokemuksia. Mytologia on vaikuttanut myös säveltäjiin ja soittohahmoihin. Operastot, paletti ja nykyaikaiset musikaalit mukautuvat usein mytologisia tarinoihin, jolloin yleisöt voivat osallistua näihin teemoihin musiikin ja esityksen kautta. Wagnerin rengassykli perustuu norjalaiselle mytologialle. On esimerkki tästä myytin ja musiikkitaiteen synteesistä. Nykyään nykykirjallisuus ja elokuvat hyödyntävät edelleen voimakkaasti mytologisia teemoja. May Kaimanin Amerikan Godsin ja Rick Riordanin Percy Jackson Thumb Olympiasarja tulkitsevat uudelleen muinaisia myytejä modernille yleisölle, joka yhdistää perinteen uusiin näkökulmiin identiteettiin, kulttuuriin ja yhteiskuntaan. Mytologian vaikutus näkyy myös visuaalisessa mediassa, mukaan lukien videopelit, jotka sisältävät mytologisia kertomuksia,
kuten Korotvara, joka ammentaa voimakkaasti kreikkalaisista ja norjalaisuuksista. Nämä tiedotusvälineet kutsuvat pelaajia tutkimaan rikkaita juonikuvioita ja muinaisten legendojen muotoilemista hahmoista. Erilaiset genret, mukaan lukien fantasia ja tieteiskirjallisuus, lainaavat usein mytologisista arkkityypeistä, jolloin luot voivat tutkia mielikuvituksellisia ja monimutkaisia teemoja ja samalla osallistua muinaisiin kertomuksiin. Tämä sekoitus kutsuu perinteisten myyttien uudelleen suunnitteluun, paljastaen uusia merkityksiä ja merkityksellisyyttä nykyaikaisissa yhteyksissä. Vaikka mytologia on hedelmällinen maaperä luovuudelle, on myös välttämätöntä erottaa myytteet tosiasioihin. Monet myytteet syntyvät kulttuurisista kertojista, jotka käsittelevät ihmisten pelkoja, arvoja ja pyrkimyksiä, mutta ne voivat myös levittää väärinkäsityksiä, jotka voivat hämärtää ymmärrystämme historiasta tai tieteestä. Mytologiaan osallistuminen antaa meille mahdollisuuden arvostaa sen taiteellista ja kulttuurista merkitystä samalla kun tunnistamme mytologisten kertomusten ja historiallisten totuuksien väliset erot. Itsemme ja muiden kouluttaminen myyttien alkuperästä ja roolista parantaa ymmärrystämme heidän asemastaan yhteiskunnassa. Viepunnaamalla myytteet ja väärinkäsitykset vahvistamme itseämme tietämyksellä ja edistämme tietoisia keskusteluja, jotka poikkeavat aloista, kuten antropologia, kirjallisuus ja psykologia. Tämä prosessi lisää arvostustamme inhimillisen ajattelun ja luovuuden monimutkaisuutta kohtaan. Tämän tutkimuksen avulla tunnustamme mytologian luontaisen arvon kollektiivin mielikuvituksemme muokkaamisessa ja samalla pidämme kiinni harkitusta tulkinnan tärkeydestä ympäröivän maailman ymmärtämiseksi. Näiden väärinkäsityksien ymmärtäminen auttaa valaisemaan mytologian todellista arvoa nykykulttuurissa ja ihmisen ajattelussa. Mytologia kuin Fairy Tales for Children misconception. Laajalti uskomus on, että mytologia on vain kokoelma yksinkertaisia satuja, jotka on suunniteltu lasten viihdettä varten. Todellisuus. Karussa kontrastissa mytologiset tarinat ovat paljon hiljaisempia ja monimutkaisempia. Ne eivät käsitä ainoastaan rikkaita kertomuksia, joihin liittyy jumalia, sankareita ja luomuksia, myös syvällisiä filosofisia pohdintoja olemassaolosta, moraalista ja ihmisluonnosta. Myyteet käsittelevät usein vakavia teemoja, kuten luomista, kuolemaa, rakkautta, petosta ja kosmista järjestystä, jotka ovat kaukana tyypillisten lastensa satujen yksinkertaisista moraalisista opetuksista. Esimerkkejä. Kreikkalainen myytti Prometheuksesta tutkii uhmasta jumalallista auktoriteettia ja ihmiskunnan ja tiedon monimutkaista suhdetta. Gilgamesin Sumerian eeppinen, yksi varhaisimmista tunnetuista kirjallisista teoksista, käsittelee ystävyyttä, inhimillistä tilaa ja kuolemattomuuden etsintää. Mytologia vanhentuneena ja epärelevanttina väärinkäsityksenä. Jotkut olettavat, että mytologia on menneisyyden jäänne, jolla ei ole merkitystä nykyaikaisessa, tieteellisessä ajassa. Todellisuus. Tämä näkemys jättää huomiotta mytologian syvällisen vaikutuksen nykykulttuuriin, kirjallisuuteen, psykologiaan ja ihmiskunnan ymmärrykseen itsestään. Mytologiset teemat kuten sankarin matka, transformaatio ja moraaliset ongelmat ovat edelleen syvästi juuroituja nykyaikaisiin kertomuksista, elokuvista ja kirjallisuudesta mainontaan ja psykologisiin teorioihin. Esimerkkejä. Eri sankareet sarjakuvissa ja elokuvissa ilmentävät usein mytologisia arkkityyppejä. Esimerkiksi teräsmiestä voidaan vertailla Herkulesiin, kun taas Wonder Woman heijastaa muinaisten soturijumalatyttöjä. Nämä hahmot ammenavat ikivanhoista kertomuksista, toistaen myyttisiä teemoja sankaruudesta, uhrauksista ja oikeudenmukaisuudesta.
Filosofiset keskustelut palaavat usein mytologisille ajatuksille tutkiakseen kysymyksiä olemassaolosta, etiikasta ja ihmisen tilasta. Esimerkiksi Joseph Campbellin keskustelut sankarin matkasta vaikuttavat nykyajan tarinankerrontaan ja itsensä ymmärtämiseen. Universal themes ja archetypes todellisuus. Itse asiassa monet myytit heijastavat yleisiä teemoja ja arkkityyppejä, jotka resonoivat eri kulttuureissa, osoittain, kuinka monimutkaisesti inhimilliset kokemukset ovat toisiinsa riippumatta maantieteellisistä tai historiallisista eroista. Esimerkkejä. Campbellin tutkima sankarin matka esiintyy lukuisissa kulttuureissa, antiikin Kreikan Odysseuksen seikkailuista Luke Skywalkerin moderniin sakaan tähtien sodassa. Tulvamyhoja löytyy ympäri maailmaa. Ajatella Noan arkkia Abrahamin perinteissä, Gilgameshin eeppistä ja Manun hinnumyyttiä. Jokainen kertoo samanlaisen kertomuksen tuhosta ja uudesti syntymisestä, puhuen jaetun inhimillisen huolen moraalista, selviytymisestä ja uudistumisesta. Myytit historiallisena ja kulttuurisena asiakirjana väärä käsitys. Toinen väärinkäsitys on, että myytit ovat puhtaasti kuvitteellisia tarinoita, jotka voidaan hylätä merkityksettöminä. Todellisuus. Myytsillä on merkittävä historiallinen ja kulttuurinen arvo, joka toimii ikkunoina muinaisten sivilisaatioiden uskomuksiin, arvoihin, käytäntöihin ja ahdistuksiin. Ne tarjoavat kontekstin ymmärtääkseen, miten yhteiskunnat painivat eksistentiaalisten kysymysten kanssa ja kehittivät maailmankatsomuksiaan. Esimerkkejä. Egyptiläiset myytit, kuten Osirisin tarina, havainnollistavat muinaisia egyptiläisiä uskomuksia kuolemasta ja sen jälkeisestä elämästä, korostaen arvojaan, jotka ympäröivät moraalia ja järjestystä maat-yhteiskunnassa. Ragnarekia koskevat norjalaiset myytit maailmanloppu heijastavat kulttuurisia asenteita kohtaloa kohtaan, kohtalon väistämättömyyttä ja viikinkiyhteiskuntaa läpäisneen soturietoksen kunnioittamista. Sen tunnustaminen, että mytologia ei ole pelkkiä lasten tarinoita tai epäolennaisia muinaisuusa, voimme arvostaa sen rikasta teeman kudelmia, sen kestävää vaikutusta kulttuuriin ja sen merkittävää roolia perustavien inhimillisten kokemusten tutkimisessa. Myytimet ovat monimutkaisia tarinoita, jotka ovat täynnä symboliikkaa ja syviä filosofisista oivalluksista, jotka tarjoavat arvokkaita oppitunteja ihmisen luonnosta ja yhteiskunnallisista arvoista. Sen ei suinkaan ole vanhentuneita. Mytologiset teemat ja arkkityypit resonoivat edelleen modernissa tarinan kerronnassa, tarjoten kehystä, jonka kautta ymmärrämme sankaruutta, moraalia ja identiteettiä. Myyhit toimivat tärkeinä historiallisia asiakirjoja, jotka heijastavat niitä luovien sivilisaatioiden arvoja ja uskomuksia ja tarjoavat oppitunteja, jotka ovat edelleen olennaisia. On olemassa joitakin käytännön sovelluksia mytologiselle tietämykselle eri aloilla, erityisesti keskittyen johtamiseen ja ongelmanratkaisuun, ihmisen käyttäytymisen ymmärtämiseen sekä luovuuteen ja tarinaan kerrontiin. Jokainen näistä alueista korostaa myyttien pysyvää merkitystä, kun muokkaamme lähestymistapaamme elämän ja ihmisen vuorovaikutuksin eri osa-alueisiin. Mytologiset tarinat kuvaavat usein sankareita, jotka kohtaavat valtavia haasteita ja vastustajia. Analysoimalla heidän lähestymistapojaan nykyaikaiset johtajat voivat poimia arvokkaita näkemyksiä tehokkaasta johtajuudesta ja ongelmanratkaisusta, mukaan lukien sinnikkyys, sopeutumiskyky ja strateginen ajattelu. Esimerkki. Odysseuksen tarina Odysseiassa osoittaa hänen neuvokkuutensa ja oleluutensa kohdatessaan erilaisia esteitä kotimatkallaan. Hänen kykynsä herättää uskollisuutta miehistönsä keskuudessa ja ajatella luovasti ratkaisuja ongelmiin, kuten suunnitelmapaita Sykopsista, toimii arvokkaana mallina nykyaikaisille johtajille. Myyteet havainnollistavat usein sinnikkyyden merkitystä ja kasvua, joka syntyy navigoinnista,
vastoinkäymisistä. Johtajat voivat oppia kohtaamaan kriisejä, lieventämään konflikteja ja nousemaan vahvemmiksi haasteista ymmärtämällä näitä kertomuksia. Esimerkki. Herkules, jonka tehtävänä on Twelve Labors suorittaa, on esimerkki päättäväisyydestä näennäisesti ylitsepääsemättömiä haasteita. Hänen matkansa osoittaa, että todelliseen johtajuuteen liittyy usein pelkojen ja epäilysten kohtaaminen samalla kun säilytetään selkeä visio ja tarkoitus. Myöhennet pureutuvat ihmisten tunteiden, toiveiden ja pelkojen monimutkaisuuteen. Tutkimalla näitä kertomuksia voimme saada syvempiä oivalluksistamme omista motiiveistamme ja käyttäytymisistämme edistäen suurempaa empatiaa ja muiden ymmärrystä. Esimerkki. Harkitse myyttiä Psykestä ja Erossista, joka tutkii rakkauden, luottamuksen, mustasukkaisuuden ja henkilökohtaisen kasvun teemoja. Psyken matkan analysointi paljastaa, miten voimakkaiden tunteiden vuorovaikutus voi muokata päätöksiä ja suhteita, mikä korostaa haavoittuvuuden, empatian ja itsensä löytämisen merkitystä ihmisen kokemuksissa. Yksitteiden hahmojen ja tilanteiden ymmärtäminen voi helpottaa lisääntynyttä itsetietoisuutta ja empatiaa muita kohtaan. Näiden ominaisuuksien viljely on välttämätöntä henkilökohtaisissa ja ammatillisissa asetuksissa. Esimerkki kuningas Midasista, joka oppii heidän anahmuksensa ankarat seuraukset, opettaa arvokkaita oppitunteja empatiasta, valintojen seurauksista ja nöyryyden tärkeydestä. Tutkimalla tällaisia myytejä yksilöt voivat pohtia arvojaan ja tunnistaa tekojensa vaikutuksen muihin. Mielikuvitus. Myyttejä on runsaasti mielikuvituksellisia tarinoita, symboliikkaa ja metaforia, jotka stimuloivat luovaa ajattelua. Näiden kertomusten osallistuminen voi herättää inspiraatiota ja kannustaa innovatiiviseen ongelman ratkaisuun. Esimerkki tekstien fantastiset elementit, kuten koloten muotoa muuttavat kyvyt Amerikan kansanperinteessä tai lukuisten muodonmuutokset voivat innostaa taiteilijoita, kirjailijoita ja tekijöitä työntämään oman tarinan kerrontansa ja taiteellisen ilmaisunsa rajoja. Myyttien rakenteiden ja elementtien tutkiminen voi parantaa tarinankerrontataitoja, jotka ovat olennaisia eri aloilla, kuten liike-elämässä, koulutuksessa ja taiteella. Esimerkki. Klassinen sankarin matkakehys, kuten Joseph Campbell muotoili, tarjoaa houkuttelevan narratiivirakenteen, jota voidaan soveltaa nykyaikaisessa tarinankerronnassa romaanien kirjoittamisesta mukaan satestettävien esitysten luomiseen. Tämän narratiivin kaaren ymmärtäminen antaa yksilöille mahdollisuuden luoda kiinnostavampia ja vaikuttavia tarinoita. Myytit kiteytyvät usein universaaleihin teemoihin ja arkkityytyyreihin, rikastuttavat ymmärrystämme inhimillisestä kokemuksista ja erilaisista tavoista, joilla kulttuurit tulkitsevat niiden olemassaolon. Esimerkki. Sanarkaatytti, jota edustavat hahmot, kuten Gilgamesh tai Thor Parkins, toimii linssinä, jonka läpi voimme tutkia matkaamme elämässä, mikä parantaa ymmärrystämme henkilökohtaisista muutoksista ja yhteisistä ihmiskertomuksista. Lopuksi lopetetaan tämä luento kertomalla tapoja, joilla mytologiset perinteet on säilytetty ja siirretty sukupolvien läpi keskittyen suullisessa tarinankerronnassa, kirjallisissa tietoissa ja modernissa mediassa. Jokaisella näistä lähetysmuodoista on ratkaisevassa roolissa myyttien jatkuvuuden ja merkityksellisyyden varmistamisessa nykykulttuurissa. Vuosisatojen ajan myytteet välittyivät pääasiassa suullisessa tarinankerronnassa. Eri kulttuurien tarinankerrojat keräisivät yhteisöjä jakamaan tarinoita, jotka ovat täynnä seikkailuja, moraalioppitunteja ja kulttuuriarvoja, jotka heijastavat yhteiskunnan uskomuksia ja kokemuksia. Suullisessa tarinankerronnassa oli erilaisia tekniikoita, kuten toistoa, rytmiä ja dramaattisuutta, yleisön vannitsemiseksi ja muistin säilyttämisen helpottamiseksi.
Tämä dynaaminen tapa jakaa tarinoita paitsi säilytti myyttien sisältöä myös yhteisöllisyyttä ja kollektiivista identiteettiä. Kun myyteet siirrettiin suullisesti, ne sopeutuivat usein yleisön kontekstiin ja tarinankertojan luovaan panokseen, mikä mahdollistaa vaihtelut, jotka pitivät kertomukset tuoreina ja merkityksellisissä. Tämä sujuvuus varmisti, että myyteet voitaisiin räätälöidä sopimaan kulttuurisille ja sosiaalisille muutoksille ajan myötä. Suun kautta kertomisella oli tärkeä rooli yhteisön siteiden ja kulttuurisen identiteetin edistämisessä. Myytit liittyivät usein paikallisiin legendoihin, esi-isien tarinoihin ja jaettuihin historioihin, auttoivat yksilöille yhteyttä perintöönsä ja vahvistaisivat yhteenkuuluvuutta yhteiskunnassaan. Kirjoittamisen keksiminen merkitsi mullistavaa muutosta myyttien säilyttämiseen. Varhaiset sivilisaatiot, kuten sumerilaiset, egyptiläiset ja kreikkalaiset, alkoivat dokumentoida mytologiset kertomuksensa varmistaen, että nämä tarinat voitaisiin säilyttää tuleville sukupolville. Myytit on kaiverrettu materiaaleihin, kuten savitabletteihin, papyhuun ja myöhempään peliin. Esimerkiksi Gilgamesin eppinen kirjattiin Kuneikon tabletteihin, jolloin sen vaikutus voi kestää historian. Kirjalliset tietoet mahdollisti myyttien levittämisen lokalisoitujen yhteisöjen ulkopuolelle, saavuttaen laajemmat yleisöt. Tämä saavutettavuus mahdollisti kulttuurien välisen ajatusten ja tarinoiden vaihdon ja edistäen yhteyksiä eri sivilisaatioiden välillä. Kun myytit käännettiin muille kielille ja sisällytettiin erilaisiin kulttuuriympäristöihin, ne kehittyivät, mutta säilyttivät ydinteemoonsa vahvistaen ihmiskokemuksen yleismaailmallisuutta. Myyttien dokumentaatio voi perustaa kirjallisuuden kehitykselle, vaikuttaen eeppisiin runoihin, draamaan ja filosofisiin teksteihin. Homerin Iliadin ja Theopynsen kaltaiset teokset eivät ainoastaan käsitä myyttiläisiä tarinoita, vaan toimivat myös länsimaisen kirjallisuuden perinteen perustarpaina. Nykyään myyttejä kukoistavat edelleen kirjallisuuden kautta, muinaisten myyttien uudelleenkerronnaista ja sovituksista uusiin teoksiin, jotka ovat saaneet inspiraationsa mytologisista teemoista. Kirjoittajat hyödyntävät usein mytologisia elementtejä nykyaikaisten kertomusten valmistamiseksi, pitämällä nämä muinaiset tarinat elossa uusille sukupolville. Modernit tulkinnat myytteihin, kuten Rick Riordanin Percy Jacksoniin ja olympialaihin, tekevät muinaisista tarinoista helppokäyttöisiä ja mukaan sateenpaavia nuoremmille yleisöille, mikä varmistaa niiden jatkuvan merkitykseen. Elokuvada televisioteollisuus on omaksunut mytologian, mikä on johtanut lukuisiin mukautuksiin ja alkuperäisiin tuotantoihin, jotka hyödyntävät mytologisia teemoja ja hahmoja. Elokuvat, kuten Troy, Wonder Woman ja animoidut piirret, kuten Disneyn Hercules, tulkitsevat uudelleen näitä muinaisia kertomuksia nykyyleisölle. Visuaalinen media mahdollistaa dynaamisen tarinankerronnallisuuden, myyttien herättämisen eloon tavoilla, jotka houkuttelevat nykyaikaisia katsojia, mikä tekee ikivanhoista tarinoista tuntuu välittömiltä ja merkityksellisiltä. Internetin nousu on mahdollistanut myyttien tavoittamisen entistä laajemmalle yleisölle verkkoalustojen, blogien, podcastien ja sosiaalisen median kautta. Tämä saavutettavuus kannustaa keskusteluihin, analyysteihin ja myyttien luovia uudelleentulkintoihin ja edistää edelleen sitoutumista näiden kertomusten kanssa. Digitaalinen aikakausi mahdollistaa kulttuurien välisen vaihdon, jossa yksilöt voivat jakaa ja tutkia mytologioita eri kulttuureista, mikä lisää arvostusta tarinoiden ja teemojen moninaisuutta kohtaan ympäri maailmaa.